Alright, toinen jakso. Tänään puhutaan vähän markkinatutkimuksesta. Meillä on täällä Sebastian taas mukana. Ja varmaan yhtä tärkeimpiä pilareita koko mainonnassa. Se on juuri näin, juuri näin. Sieltä se kaikki alkaa markkinatutkimuksesta ja oman yleisön ja tuotteen ja markkinan tuntemuksesta. Hei, mennään heti asiaan. Miksi on niin tärkeä? Se olisi varmaan nyt hyvä avata heti tähän alkuun. Joo, ehdottomasti. Lyhykäisyydessä, jos me mietitään, että me halutaan tehdä mainontaa, mikä konvertoi mahdollisimman hyvin, niin meidän mainoksien pitää resonoida sen meidän kohdeyleisön ja sen kohdepersonan kanssa. Ja me ei voida tehdä mainontaa, mikä resonoi sen kohdepersonan kanssa, jos me ei tiedetä sitä kohdepersonaa, jos me ei tiedetä ja tunneta sitä, että mitä se haluaa, mitä se pelkää ja kaikkia muita tällaisia asioita, mitä me tullaan tuossa käymään läpi tämän jakson aikana, mihin mennään tuosta myöhemmin, mutta niin, lyhykäisyydessä, jos sä et ole tehnyt sitä markkinatutkimusta, niin sun mainonta on sama asia kuin sä heittäisit tikkaa laput silmillä. Se on ihan täysin hakuammuntaa ja sä arvailet vaan, että mihin sen tikan pitäisi osua, mutta sitten kun sä oot ottanut sen hyvän ajan siihen, että sä oot tutustunut siihen markkinaan ja siihen asiakkaaseen, kenelle sä teet sitä mainontaa, niin silloin se on sama asia, kun sä oikeasti ottaisit aikaa siihen, että sä tähtäät, että mihin sä sitä tikkaa heität ja silloin sä annat itsellesi paljon paremmat chanssit silleen, että sä tulet oikeasti osumaan, et pelkästään siihen tauluun, vaan mahdollisimman lähellä sitä kymppiä. Kyllä, kyllä. Ja mitä itse vielä tuohon haluaisin just nostaa esille on se, että vielä sen lisäksi, okei, sä nostat niitä sun mahdollisuuksia, että sä osut mahdollisimman keskelle, kun sä teet sitä hyvää researchia, mutta sen jälkeen se ei tarkoita sitä, että se automaattisesti osuu siihen keskelle, vaan sen jälkeen sä saat sen hyvän kuvan, että okei, nyt mä osuin tähän, nyt mä tiedän, että mitä mun pitää tehdä, että mä saan seuraavan kerran osua se siihen keskelle. Jep, juuri näin, jep. Koska ne on kuitenkin loppujen lopuksi noin hypoteeseja, mitä meille siitä markkinatutkimuksesta nousee, että mekään ei aina voida joka ikinen kerta tietää tasan tarkkaan, mikä tulee toimimaan ja mikä ei, vaikka totta kai sen myötä, mitä enemmän me tehdään sitä mainontaa, mitä enemmän me saadaan feedbackia meidän omista mainoksista, mitä enemmän me ylipäätään analysoidaan voittavia mainoksia ja häviäviä mainoksia, niin sitä paremmaksi me tullaan niin kuin siinä meidän hunchin ja niin kuin intuition kanssa, että silloin me ollaan myös parempia jo ennen kuin me launchataan mitään uutta mainosta, niin sanomaan, että tuleeko se toimivaa vai eikö se tule toimimaan. Ja jos me nähdään mainoksia niin kuin jossakin mainoskirjastossa tai missä ikinä, niin mitä parempi hunch ja intuitio on niiden toistojen kautta, niin sitä paremmin myös pystyy sanomaan sieltä omia semmoisia niin kuin omia arvailuita siitä, että mikä mainos siellä oikeasti performoi hyvin ja mikä ei. Kyllä, just näin. Sanoisit sä, että tämä on niinku tärkein osa mainontaa? Tekisit sä niinku yhtään mainosta ilman mitään niinku pohjaresearchia? En missään nimessä. Mä oon tehnyt niitä virheitä niin kuin paljon aikaisemmin, että on vaan luottanut niihin omiin tavallaan niin kuin jonkin omiin ideoihin, mitä ei ole kuitenkaan voitu niin kuin backata sillä researchilla. Ja Kyllä. se on ihan niin kuin käytännössä sama juttu kuin tämä hyvä quote siitä, että jos sulle annettaisiin niin kuin 5 tuntia aikaa kaataa puu, niin kannattaa ne niin kuin 4 tuntia käyttää siihen, että sä terotat sitä kirvestä ja se viimeinen tunti vasta niin kuin hakata sitä puuta. Tai vaikka, että jos mietitään ylipäätään niin kuin ongelmanratkaisua, koska me voidaan nähdä mainosten tekeminen ja markkinointi ongelmanratkaisuna siinä, missä mikä tahansa muukin niin kuin bisneksen osa-alue tai mikä tahansa osa-alue. Koska jos me ei vaikka kasveta jotakin tiettyä haluttua prosenttia joka ikinen kuukausi esimerkiksi, niin silloin siellä on joku ongelma. Silloin meillä on joku bottleneck, mikä estää meitä saavuttamasta sitä kasvua, ja se ongelma pitää identifioida ja määritellä, koska me ei voida ratkaista mitään ongelmaa, ellei me olla ensin määritelty sitä ongelmaa. Niin sama juttu, että on parempi käyttää niin kuin 95% siitä ajasta sen ongelman määrittelyyn, ja vasta se, niin kuin, tai se vika 5%, tai sitten jos miettii niin kuin ajallisesti, niin voi miettiä tuota samaa juttua, että 55 minuuttia määrittelee sen ongelman ja viimeiset 5 minuuttia niin kuin ratkaisee sen ongelman, koska silloin me voidaan löytää se ratkaisu siihen ongelmaan, kun on täysin määritelty se niin kuin ensin, niin sama juttu, että ei me voida niin kuin tehdä ihan täysin hatusta heittämällä oikeasti
hyviä mainoksia, joiden hitreitti on mahdollisimman korkea. Että totta kai me voidaan roiskasta vaikka 100 mainosta sillä mindsetillä, että hei, heitetään nyt jotakin tuonne seinään ja katsotaan mikä jää kiinni, mutta silloin meidän hitreitti on todennäköisesti hyvin matala, joku niin kuin 5-10%, jos sitäkään. Mutta sitten taas, jos me keskitytään 80% sinne markkinatutkimukseen, niin silloin me voidaan heittää, tai niin silloin me voidaan testata vähemmän tai niin pienempi määrä niitä mainoksia, mutta silti meillä on isompi hitreitti niissä. Et silloin me voidaan saada vaikka 50% hitreitti, jolloin me saadaan niitä voittavia mainoksia paljon enemmän kuin mitä me oltaisiin koskaan saatu niin sillä isommalla volyymilla, missä ei kuitenkaan ollut sitä intenttiä takana. Et käytännössä niin kuin se, että kun sanotaan vaikka niin kuin tämän markkinoinnin suhteen, niin jos mietitään sitä, että mikä on se 20%, mikä tuo ne 80% niin kuin tuloksista, niin se on niin kuin se markkinatutkimus. Ja sitten taas niin kuin koko markkinoinnista ja ylipäätään niin kuin myyvän sisällön kirjoittamisesta, niin 80% on se itse tutkimus ja vasta se 20% on sitä itse kirjoittamista ja sitä niin kuin mainosbriefien luomista. Jep. Ja mä sanoisin vielä itse tuohon, että se tekee myös siitä mainonnasta niin paljon kannattavampaa, koska jos sä räiskit sinne mainontaan vaan niitä mainoksia ja tuotat vaan mahdollisimman paljon, se maksaa paljon tuottaa paljon mainoksia, se tarvitsee uusia tuottajia. Tai jos sä teet vain geneerisiä niin AI-videoita, no nekin maksaa, mutta sitten sä vaan tuhlaat spendiä siinä joka tapauksessa. Ja sä tuhlaat siitä rahaa, ja sitten mikä toinen, sä et opi siitä mitään. Eli kun sä oot sokkona silleen, että sulla ei ollut mitään hypoteeseja eikä mikään niin kuin, tutkimus siellä takana, sä et opi siitä mainosta mitään, mutta kun sä teet hyvän tutkimuksen, sä lasket mieluummin sitä volyymiä ja teet niin kuin, korkean intention mainoksia, mitkä on mietitty loppuun asti, jolloin on selkeä hypoteesi, että miksi tämän pitäisi voittaa, miksi tämän pitäisi olla se seuraava voittava mainos, niin sen jälkeen ihan sama, tuleeko siitä voittava vai tuleeko siitä häviävä, sä joka tapauksessa opit siitä jotain, sä opit, että okei, mulla oli tämmöinen hypoteesi tästä kulmasta, oliko se validi kulma vai ei, nyt mä tiedän jatkaa, että okei, tämä ei ollut hyvä, tai tässä oli jotain hyvää, ja sitten mä tiedän ottaa tämän voittavan osan siitä ja monistaa sitä niin kuin eteenpäin, ja tälleen me nostetaan sitä hitreittiä, me tehdään oikeasti kannattavaa siitä ja skaalattavaa siitä mainonnasta. Ja ehkä tommonen lisäys mä halusin vielä tuohon. Jep, just näin. Ja tuohon budjettiin liittyen, niin toi on käytännössä, ellei niin kuin suurin syy, niin yksi suurimmista syistä sille, minkä takia verkkokauppiaat tuhlaa rahaa niin kuin Metassa, ja minkä takia niin kuin verkkokauppiaalla voi monesti olla sellainen niin kuin olettamus, että Meta ei toimi meille, että me ei olla koskaan saatu Metaa toimimaan, että me ollaan vaan hävitty sinne rahaa, niin todennäköisesti niitä mainoksia, mitä siellä on testattu, ei ole mietitty niin pitkälle, että ne mainokset olisi voinut oikeasti tuottaa kannattavasti, että ei voi koskaan sanoa, että Meta tai mikä tahansa kanava ei toimi meille, koska mikä tahansa myyntikanava, erityisesti Meta, niin aina voidaan saada toimimaan, kunhan me vaan ollaan oikeasti tehty se pohjatyö, se groundwork sinne, että me tunnetaan tasan tarkkaan, että kenelle me puhutaan siinä mainoksessa, millä tavalla meidän pitää puhua siinä mainoksessa sille kyseiselle henkilölle, jotta se saa sen henkilön ottamaan sen meidän halutun actionin. Kyllä. Ja mulla tulee tähän mieleen niin kuin se quote tai se juttu, minkä sä sanoit mulle ensimmäisessä puhelussa, kun me tavattiin, ja se on jäänyt sen jälkeen niin kuin itsellä pyörimään, on se, että miksi tämän pitäisi olla seuraava voittava mainos. Eli jos sä et pysty perustelemaan sun mainosta, että miksi se on seuraava voittava, niin jos sä et pysty perustelemaan sitä, niin sun ei pitäisi julkaista sitä. Eli jokainen mainos pitää pystyä perustella, että hei, tämän jutun takia, koska tämä juttu, eli siellä pitää olla selkeä syy sille, miksi se pitäisi olla voittava mainos. Ja jos katsoo niin kuin suurin osa niin kuin geneerisiä mainoksia, niin ei siellä ole takana mitään niin kuin reasoningia, että miksi tämä on se seuraava voittava mainos, vaan se on vaan sellainen, että no kokeillaan nyt vaan. Mutta tällä me ei just opita mitään ja yleensä tuhlataan vaan sit sitä spendiä, eikä tehdä niin kuin sitä skaalattavaa ja kannattavaa mainontaa. Jep, juuri näin. Jep. All right. Voitaisiin mennä sitten hyppää seuraavaan, että mitä siihen sitten oikeasti kuuluu siihen markkinatutkimukseen ja näin poispäin, niin hypätään oikeastaan suoraan syvään päätyyn. Joo, tehdään näin. Me mietittiin, että miten me niin kuin lähestytään tätä markkinatutkimusta, että mitä kaikkea siihen kuuluu ja
käytännössä ollaan jaettu se niin kuin 4 tämmöiseen pilariin, mitkä on hyvin pitkälti sellaisia tosi perustavanlaatuisia niin kuin asioita, ja niihin kun keskittyy, niin käytännössä tulee pääsemään erittäin pitkälle. Ja meillä on ensimmäisenä juttuna on markkinan tietoisuuden taso. Ja tämä voi olla vielä, niin kuin etenkin Suomen markkinalla, vähän omituinen niin kuin termi, mistä ei välttämättä vielä hirveästi puhuta, mutta käytännössä niin kuin yksinkertaisesti selitettynä meillä on 5 eri tietoisuuden tasoa markkinalla. Eli meillä on semmoinen, tai niin kuin ensimmäinen taso on se, että se on niin kuin täysin tietämätön, eli markkina on täysin tietämätön ongelmasta, että niillä on edes joku ongelma, tai niillä välttämättä ei edes ole niin kuin mitään ongelmaa. Sitten seuraava taso on ongelmatietoinen taso, eli sillä tasolla tämä markkina, eli nämä ihmiset tietää, että niillä on joku ongelma, mutta ne ei tiedä, että siihen on olemassa mitään ratkaisuja. Sitten on ratkaisukeskeinen, tai siis ratkaisutietoinen taso, ja tämä markkina nimensä mukaisesti on tietoisia sekä siitä niiden ongelmasta, että sitten markkinalla olevista ratkaisuista, mutta niillä ei ole mitään semmoista tiettyä spesifiä ratkaisua mielessä, mikä olisi niille paras, eli ne ei niin kuin tiedä sitä vielä. Sitten siitä seuraava taso, 4. taso, on tuotetietoinen taso, ja se meinaa sitä, että markkina on tietoinen sun niin kuin kyseisestä tuotekategoriasta, niin kuin niistä tuotteista, mitä sä myyt, mutta se ei ole vielä vakuuttunut siitä, minkä takia niin kuin sun tuote on kaikista paras. Ja sitten viimeinen taso, 5. taso, on niin kuin, käytännössä niin kuin most aware, puhutaan englanniksi, niin se täysin tietoinen taso meinaa sitä, että se kyseinen markkina on jo tehnyt sen päätöksen, että ne haluaa ostaa just sun tuotteen, mutta ne vielä odottaa sitä, että sulla tulee vaikka joku alennuskampanja tai joku tarjous, että sitten ne voi niinku vetästä sitä liipasinta ja ostaa sen sun tuotteen. Ja se syy, minkä takia me laitettiin markkinan tietoisuuden taso tuohon ensimmäiseksi, on se, että jos me ei tiedetä, että millä tietoisuuden tasolla se meille, niin kun, meidän niin kuin markkinan tavallaan se suurin yleisö on. Eli tämmöinen niin kuin suurin tasku sitä yleisöä, puhutaan niin kuin pocket of audience, niin silloin me ei tiedetä, että mihin tasoon me keskitytään, koska totta kai kun me tehdään mainontaa, niin me halutaan, että ne mainokset skaalaa, ja me halutaan, että se meidän verkkokauppa skaalaa, keille me tehdään sitä mainontaa. Ja paras tapa luonnollisesti skaalata sitä mainontaa on tehdä mainoksia sille kaikista skaalattavimmalle yleisölle. Ja tämän takia me halutaan selvittää, että missä segmentissä tälle kyseiselle tuotteelle, tuotekategorialle, nichelle, markkinalle on se kaikista suurin yleisö näissä niin kuin tasoissa. Ja se syy, minkä takia meidän pitää selvittää se taso, on se, että se määrittelee täysin sen, että miten me aloitetaan meidän mainokset. Eli mitä huukkia me käytetään meidän mainoksissa. Mun mielestä se on yhden OG-copywriterin Robert Collierin niin kuin tavallaan luoma konsepti kautta niin kuin quote, minkä hän on sanonut, että sun pitää niin kuin astua sisään siihen niin kuin keskusteluun, mitä se sun prospekti käy jo mielessään sillä hetkellä. Eli toi käytännössä niin kuin hyvin tiivistää sen, että sun pitää osata niin kuin matchata se oikea taso, että mitä se kyseinen asiakaskunta miettii. Että jos ne on siinä ongelmatietoisessa tasossa, niin niille ei resonoi se, että me tullaan markkinoimaan niille, että hei, osta meidän tuote, tässä on -20% alennus. Koska ne ei tiedä sitä, että tämä kyseinen tuote olisi niille ratkaisu siihen ongelmaan, vaan niitä pitää opettaa sieltä ongelmatietoisesta tasosta ratkaisutietoiselle tasolle, eli hei, että sulla on tämä ongelma, sä kärsit näistä oireista, ja sitten me selitetään, niin kun, jos me halutaan mennä vielä vähän pidemmälle, niin selitetään se juurisyy sen ongelman takana, joka taas tekee sen, että me saadaan sillä positioitua se meidän ratkaisu ainoaksi niin kuin toimivaksi ratkaisuksi koko siltä markkinalta, kaikista niistä ratkaisuista. Mutta kuitenkin me opetetaan siitä ongelmatietoisesta tasosta siihen ratkaisutietoiseen tasoon, että hei, siihen on olemassa ratkaisuita, ja sitten mennään siitä pidemmälle siihen tuotetietoiseen tasoon, jossa me vertaillaan sitä meidän tuotetta kaikkiin muihin tuotteisiin, hyödynnetään niin sanottua mekanistista kopia, eli sitä sisällön tuottamista, tai siis mekanistista sisältöä,
joka justiin erottaa sen meidän tuotteen jollakin uniikilla tavalla, uniikilla mekanismilla. Eli se tuote toimii käytännössä vaan semmoisella tavalla, niin kuin mikä erottautuu niistä kaikista muista ratkaisuista. Ja sitten me viedään se asiakas kohti sitä täysin tietoista tasoa, että ne on valmiita ostamaan. Ja yksi juttu vielä pakko lisätä tuohon, että nyt tänä päivänä, kun niin kun, käytännössä, mä pohjustan vielä sen verran, että kaikki nämä tietoisuuden tasot, niin ne on Eugene Schwartz-nimisen copywriterin tavallaan kehittämä konsepti 60-luvulla. Ja jos me mietitään 60-lukua ja verrataan sitä tähän päivään, niin 60-luvulla ihmiset pysy käytännössä hyvin paljon pidempään sillä ongelmatietoisella tasolla, koska se, että jos sä 60-luvulla kärseit vaikka jostakin tietystä kivusta sun kehossa, niin sun piti todennäköisesti mennä jonnekin kirjastoon tai jonnekin vastaavaan paikkaan ja sieltä etsiä joku kirja, mistä sä etit jotakin, että okei, hei, jos mulla on nyt vaikka päänsärky jossakin tietyllä alueella, niin hei, mistä se saattaisi johtua, ja sulla niin kuin kestää paljon kauemmin se tiedon hankkiminen, että mistä se saattaisi johtua. Mutta tänä päivänä, etenkin kiitos AI-työkalujen, niin hakukoneet on niin sekuntien päässä, että me saadaan niin kuin, just se, että jos sulla on joku ongelma ja joku kipu, niin yksi googlaus, yksi kysymys LLM:lle, ChatGPT:lle, ja sä saat ensinnäkin sekunneissa vastauksia suoraan siitä, että mikä se sun ongelma saattaisi olla, ja sen lisäksi sä saat listan ratkaisuja siihen ongelmaan. Eli nykypäivänä ihmisistä tulee todella nopeasti, todella nopeasti siirrytään ongelmatietoisesta tilasta ratkaisutietoiseen tilaan, ja sen takia se mekanistinen sisältö ja sen niin kuin kopin kirjoittaminen ja se uniikki positiointi on vaan niin kuin vahvemmassa ja vahvemmassa roolissa, koska siihen meidän niin kuin pitää keskittyä, että miten me erotutaan nimenomaan kaikista näistä eri mahdollisista ratkaisuista, mitä meidän prospekteille niin kuin lyödään päin naamaa niin kuin ihan jo yhden haun ja yhden promptin jälkeen. Kyllä, just näin. Käydäänkö sitten vielä ne 3 muuta läpi vai hypätäänkö me syvälle tietoisuuden tasoihin? Ehkä mennään eteenpäin. Me voidaan sitten noista markkinan tietoisuuden tasoista puhua myöhemmin vielä lisää, koska ne on niin laaja aihe jo itsessään ja siihen voi heittää hyviä esimerkkejä, niin mennään eteenpäin suosiolla, niin voidaan jättää sen myöhemmällä ajankohdalle, niin voi sitten siihen keskittyä paremmin. Yes. Kyllä. Sitten meillä on toisena tuossa on niin kuin kilpailijatutkimus. Ja kilpailijatutkimus, niin se on aika yksiselitteinen, mutta sieltä ehkä niin kuin ne suurimmat niin kuin, ja tärkeimmät pointit on yksinkertaisesti niin kuin selvittää se, että minkälaisia väittämiä ja minkälaisia huukkeja, minkälaisia markkinointikulmia nämä meidän kilpailijat käyttää ja minkälainen se niiden positiointi on. Että onko ne positioinut itsensä jotenkin erottuvalla, uniikilla tavalla sinne markkinalle vai onko nämä kaikki kilpailijat sellaisia, että ne sanoo niitä samoja asioita, ne käyttää niitä samoja huukkeja, samoja mainoksia, niiden niin kuin funneleissa, niin kuin laskeutumissivuilla on täysin samat tekstit kuin kaikilla muillakin, vai että onko siellä joitakin sellaisia tekijöitä, mitkä oikeasti erottuu sieltä, mistä me voidaan ensinnäkin oppia, ja niiden perusteella me voidaan miettiä, että okei, miten me voidaan positioida meidän tuote vieläkin paremmin ja vieläkin vahvemmin ja vieläkin uniikimmalla tavalla, ja mitä meidän pitää tehdä, jotta me erotutaan näistä kaikista kilpailijoista. Ja kilpailijat me voidaan karkeasti jakaa 2 kategoriaan. Meillä on suoria kilpailijoita ja sitten epäsuoria kilpailijoita. Ja tämäkin on aika itseselitteinen, että suorat kilpailijat, niin jos meillä nyt on esimerkiksi, otetaan esimerkkinä joku ihonhoitotuote, joku kosteusvoide tai joku seerumi, niin okei, suorat kilpailijat tälle tuotteelle on kaikki muut kosteusvoiteet ja seerumit ja tällaiset ihonhoitotuotteet. Eli hyvin selkeä juttu. Mutta sitten epäsuorat kilpailijat, niin tämä on vähän niin kuin semmoinen, mistä mä itse tykkään niin kuin keskittyä tosi paljon siihen, että mä katon, mitä kaikki epäsuoria kilpailijoita on, koska niin kuin lähtökohtaisesti enemmän markkinoijat
mainostoimistot, copywriterit keskittyy tosi monesti liikaa niihin suoriin kilpailijoihin. Mutta esimerkkinä tämän niin kuin ihohoitotuotteen kanssa, niin epäsuora kilpailija voi olla esimerkiksi joku brändi, mikä myy tyynyliinoja. Ja ne myy sitä tyynyliinaa sillä anglella, että se parantaa sun ihoa. Esimerkiksi jos tyynyliina on vaikka bambutyynyliina, joka on vielä antibakteerinen luonnostaan, ja siinä voi olla joku hopea-ioniteknologia esimerkiksi, mikä tappaa niitä bakteereita sun naamasta, niin kuin ihosta yön aikana, niin toi on epäsuora kilpailija. Mutta me voidaan suoraan ottaa niiltä niin kuin inspiraatiota, katsoa miten ne tekee ja miten ne puhuu niistä samoista ongelmista, mitä me ratkaistaan, ja mitä mekanismeja, mitä huukkeja, mitä anglejä ne käyttää. Eli käytännössä epäsuora kilpailija on mikä tahansa kilpailija, niin kuin mikä tahansa brändi, mikä tahansa tuote, mikä tahansa tuotekategoria, niche, markkina, mikä ratkaisee niin kuin täysin tai sitten osittain niin kuin sitä samaa ongelmaa, samoja ongelmia, mitä meidän tuote ratkaisee. Tai ne myy samalle kohdeyleisölle. Se on toinen juttu, koska yleensä, jos meillä on sama kohdeyleisö, niin me voidaan suoraan katsoa sieltä, että okei, mikä tälle jollekin niin kuin brändille X toimii, ja jos me kokeillaan sitä meidän tuotteelle, meidän brändille, niin siellä on tosi iso mahdollisuus sille, että se toimii myös meille, koska se kohderyhmä on sama. Niin se samanlainen sisältö, jos se vaikka on joku tietty formaatti tai joku tietty niin kuin tapa, miten me ollaan viestitty se asia, niin se resonoi sille yleisölle tällä toisella brändillä, niin silloin se on vörtti testata myös itselle, koska iso chanssi on sille, että se toimii myös siellä. Kyllä. Mä haluaisin nostaa tässä sillä, että isoin olettamus varmaan tästä kilpailututkimuksesta on se, että kuulee, että kilpailija research, joo, tämä on tämä tärkeä juttu, että käydään katsoa, että mitä se isoin kilpailija tekee ja kopioidaan sieltä ne ja ymmärretään se ja katsotaan vaan tämä juttu ja sitten otetaan tämä meidän omalle brändille. Et sitähän tosi monet tekee on se, että hei, no nämä on jo löytänyt tämän voittavan jutun ja tämä selkeästi toimii ja näillä menee hyvin, niin katsotaan vaan mitä ne tekee, kopioidaan se meidän brändille, mutta ei se ihan toimi niin. Ja siitä ei myöskään, niin kuin, sä et ymmärrä, mikä on ollut se hypoteesi siellä takana. Käytännössä ne on jo voittanut sen, jos sä teet ihan samaa juttua, niin sä jäät joka tapauksessa siinä käytännössä kakkoseksi. Ja ehkä niin kuin enemmän just toi oli tosi hyvin esitetty, että nimenomaan se, että sä haluat ymmärtää, että mitä ne sun kilpailijat tekee, jotta sä voit tehdä jotain täysin uniikkiä, mitä ne kilpailijat tekee. Ja mikä on paras tapa, jos haluaa niin ottaa inspiraatio, on nimenomaan mennä sinne epäsuorin kilpailijoille, että hei, niillä on se sama asiakasryhmä, niillä on se sama kohderyhmä, mitä mekin havitellaan ja tarkoitetaan, mutta meillä on eri tuote. Ja me voidaan niin kuin meidän tuotteille ymmärtää, että hei, mitä ne tekee, mikä niillä toimii tolle kohderyhmälle, niin varmaan meilläkin toimii, mutta sitten tietenkin meidän jutuilla, meidän kulmilla. Että otetaan sieltä se joku tietty juttu ja niin kuin muokataan se siihen meidän angleen ja meidän tuotteeseen. Jep, se on just näin. Just näin. Ja toi on nimenomaan yksi niistä, niin kun, tai toi on se syy, minkä takia meidän markkinat niin kun täyttyy tuhansista brändeistä, mitkä sanoo niitä täysin samoja asioita, niiden mainokset näyttää täysin samalta keskenään, koska ne on tehnyt just sitä, että ne on vaan suoraan kopioinut sillä joltakin yhdeltä brändiltä, mistä ne on nähnyt, että hei, siistin näköinen mainos, se varmaan toimii noilla, tai se on varmaan hyvä mainos, koska ne on tehnyt ton, otetaan se meille, sitten ne vaan replikoi sen tismalleen saman mainoksen, ja sitten kun kaikki tekee tätä, kaikki kopioi toisiltaan, niin loppujen lopuksi justiin nämä meidän asiakkaat, keille me koitetaan myydä meidän asiakkaiden tuotteita, niin ne on jo nähnyt niin kuin tuhansia ja tuhansia samanlaisia mainoksia, niin silloin jos me tehdään sitä samaa lähestymistapaa, että mekin vaan suoraan katsotaan, että hei, kivan näköinen mainos, testataan se meille, ilman että me ollaan oikeasti kriittisesti analysoitu ja ajateltu, että onko tämä mainos oikeasti hyvä vai onko se vaan kivan näköinen. Ja oikeasti mietitty, että hei, että niin kuin jos me vaan replikoidaan tämä mainos meille, niin onko siinä mainoksessa ne kaikki elementit, mitä siinä pitää olla, jotta se meidän avatari, jotta se meidän niin kuin kohdepersona oikeasti ostaa tästä meidän mainoksesta. Ja
just ton takia meidän täytyy käyttää luovuutta ja meidän täytyy miettiä erilaisia tapoja, miten me tehdään sitä meidän markkinatutkimusta, jotta me ei vaan kopioida sitä, mitä muut tekee, vaan me voidaan niin kuin ottaa olemassa olevia ideoita eri paikoista, eri nicheistä ja yhdistellä niitä, joista sitten tavallaan tulee niin kuin uusia ideoita, koska me ei voida niin kuin suoraan niin kuin ihan täysin net new ideoita keksiä, tai se on ainakin hyvin hankalaa, koska niin hyvin pitkälti niin kuin kaikki ideat on niin kuin jossain muodossa keksitty, mutta me voidaan aina yhdistellä eri ideoita, joista tulee tavallaan niin kuin uusia ideoita. Ja toi on se niin kuin tapa, miten me justiin erotutaan sieltä kaikesta kilpailusta meidän uniikeilla tavoilla, uniikeilla niin kuin myyntiviesteillä, uniikeilla formaateilla, uniikeilla niin kuin visuaalisilla elementeillä. Niin toi on niin kuin tosi tärkeä keskittyä just tohon. Ja sitten myös mitä tulee tuohon kilpailuun, niin meidän pitää myös ymmärtää esimerkiksi se, että millaisia offereita meidän kilpailijat pyörittää. Koska no offerit on myös ihan niin kuin oma puheenaiheensa, mutta siinä missä niin kuin me tarvitaan älyttömän hyvää positiointia ja markkinointia, jotta me voidaan myydä meidän tuotteita niin kuin mahdollisimman menestyksekkäästi, niin jos meidän offeri on hyvä, niin ne mainokset ja se positiointi vie meidät vaan tiettyyn pisteeseen asti. Että jos se offeri puuttuu, niin sitten se niin kuin meidän paletti ei ole niin vahva kuin se voisi olla. Niin toi on myös toinen juttu, että pitää ottaa huomioon myös se, että minkälaisia muita asioita niin kilpailijat tekee ja testaa, kun vaan pelkästään niitä mainoksia. Että ymmärtää myös sieltä sen kokonaisuuden, koska ne offerit, kaikki laskeutumissivut, kaikki struktuurit, tämmöiset on täysin sidonnaisia siihen, että miten hyvin se meidän mainonta toimii. Kyllä, just näin. Tästä tuli aika kattavasti kilpailija-analyysiä ja mitä se oikeastaan pitää sisällään. Ehkä haluaisin vielä tuohon lisää, että nimenomaan, että sulla voi käydä tuuria ja sä voit saada niin kuin jonkinnäköisiä tuloksia sillä, että sä vaan varastat niin kuin kilpailijan mainoksia käytännössä yksi suhde yhteen, eli no käytännössä otat vaan kilpailijan mainoksia ja teet sun brändillä sen sun tuotteella, mutta se todennäköisesti se väsyy tosi nopeasti, se ei ole todellakaan mikään skaalattava mainos, ja sit sä et myöskään sitä ei hirveän fiksusti pysty lähteä niin kuin iteroimaan ja testaa tai niin kuin jatkojalostaa, koska sulle ei ole ollut sitä hypoteesia siellä takana, että tämä ei ole niin kuin sun ideoima mainos ja sulle ei ollut tässä sitä intentioa, niin tässä tullaan takaisin tähän niin kuin intentionaaliseen testaamiseen, että ei sitten niin kuin ymmärrä, että mikä siinä on tehnyt niin hyvää, koska sä et ole tehnyt sitä researchia siellä takana. Jep, ja silloin sun oma ajattelukyky ei kehity niin kuin markkinoijana. Että jos sä et koskaan teet sitä ajatusprosessia itse, että sä teet sen manuaalisen markkinatutkimuksen ja sen kautta sulle tulee joku idea siihen entry pointtiin, siitä tavallaan tuotteen positioinnista, että okei, millä kulmalla nyt vaikka lähdetään, millä uniikilla kulmalla me lähdetään testaamaan tätä seuraavaa mainospätsiä. Ja jos sä et itse niin kuin sen markkinatutkimuksen kautta niin kuin luo sitä hypoteesia just sille, että okei, minkä takia tämän seuraavan mainoksen pitäisi olla tuon koko mainoskäyttäjän historian paras mainos. Semmoinen mainos, mikä tulee ottamaan sieltä kaikista eniten mainospendiä koko sen mainoskäyttäjän niin kuin historian mainoksista, niin. Katkesi ajatus ihan täysin. Mä en muista, että oliko mä niin kuin selittämässä, että jos sä et tee niin silloin sä et tule tekemään menestyksestä mainontaa, mutta kuitenkin, niin kuin, että se siinä on just toi pointti. Niin, se oma ajattelukyky. Niin, nimenomaan, että sä et koskaan opi siitä oikeasti, sä et saa sitä hyvää skillsettiä ja sitä oikeaa taitoa markkinoijana tehdä sellaisia mainoksia, mitkä konvertoi sille sun kohdeyleisölle, jos sä vaan kopioit kaiken, mitä muut tekee, etkä käy itse sitä omaa ajatusprosessia läpi. Kyllä, just näin. Kriittinen ajattelu, siitä ollaan kyllä paljon puhuttu. Jep. All right. Varmaan voidaan siirtyä seuraavaan. Tässä oli hyvä setti kilpailija-analyysistä ja kilpailijan niin koko siitä markkinan ymmärtämisestä. Just näin, joo. Siirrytään seuraavaan, kolmas kohta. Niin siinä me keskitytään niin kuin siihen meidän itse kohdeyleisöön, kohdepersoonaan, avatariin. Voidaan puhua niin kuin ICP:stä, niin kuin Ideal Customer Profile tai Ideal Customer Persona. Ja
tämä on niin kuin ehkä myös niin kuin melkein joka kohdasta voi aina sanoa, että tämä on se tärkein juttu, mutta ehkä niin kuin tästä voi niin kuin sanoa, että tämä on niin kuin oikeasti se mihin myös niin kuin itse laitan kaikista eniten niin kuin fokusta, koska No, niin kuin, tämä on se pihvi, se on se asiakas. Jep, niin kuin, koska lyhykäisyydessään niin kuin se brändi, joka tuntee ne omat asiakkaansa kaikista parhaiten, niin ne myös printtaa kaikista parhaiten. Ne skaalaa kaikista parhaiten, koska niin kuin, ne vaan tietää niin kuin kaikista parhaiten, että mikä saa niiden kyseistä, niin kuin niiden tuotteen ja niiden niin kuin nichin asiakkaat oikeasti toimimaan ja tekee sen ostopäätöksen sen tuotteen kanssa. Kyllä. Mutta näistä, niin kuin, mitä tulee tuohon kohderyhmän markkinatutkimukseen, niin me voidaan sielläkin käytännössä jakaa toi meidän niin kuin, kohderyhmä niin kuin karkeasti 2 eri osaan. Ja siellä niin kuin, noi osat on käytännössä niin kuin, meidän kohdeyleisön demograafiset tiedot ja psykograafiset tiedot. Ja me ei mennä tähänkään nyt mitenkään niin kuin älyttömän syvälle, koska etenkin noista psykograafisista tiedoista voisi niin kuin heittää ihan oman jaksonsa ja mennä tosi syvälle niihin, että mitä kaikkia asioita niin kuin sieltä pitää tutkia ja ottaa huomioon. Mutta tälleen niin kuin lyhykäisyydessään, niin nuo demograafiset tiedot, niin ne hyvin pitkälti tarkoittaa näitä tosi perustason, niin kuin pintatason tietoja, että justiin ikä, sukupuoli, mitä tekee työkseen, onko opiskelija, onko työntekijä, parisuhdestatus, näin poispäin. Niin kuin se, missä sä asut, lokaatio, tällaiset. Hyvin tollaisia niin kuin perusjuttuja. Totta kai ne on hyvä tietää, meidän pitää tietää noin, mutta ongelmana taas kerran on se, että tosi useasti sekä brändit että agencyt että niin kuin copywriterit, niin ne keskittyy liikaa niin kuin noihin demograafisiin tietoihin. Ja ongelma on se, että noi tiedot, niin kuin kaikki tietää noi tiedot. Se ei vaadi mitään hirveän isoa osaamista, että pystyy selvittämään noin demograafiset tiedot. Ja ne ei ole myöskään niitä, mitkä oikeasti on niitä isoimpia needle movereita siinä mainonnassa, vaan ne on nimenomaan ne psykograafiset tiedot. Ja psykograafiset tiedot, niin niissä voidaan mennä ihan älyttömän syvälle, mutta lyhykäisyydessään niin ne on sitten näitä meidän markkinan suurimpia haluja, pelkoja, fantasioita, niiden uskonnollisia ja poliittisia näkemyksiä, ideologioita ja kaikkia tollaisia asioita, mitä meidän pitää ottaa erityisesti huomioon meidän mainonnassa, koska niin kun yhtenä esimerkkinä, vaikka jos otetaan poliittiset näkökulmat ja poliittiset niin kun ideologiat, niin jos me ei tiedetä meidän kohdeyleisön niin kun poliittisia näkemyksiä, niin jos meidän mainonnassa käytetään jotakin aivan täysin toista niin kuin poliittista näkökulmaa, ideologiaa, mitä meidän kohdeyleisö uskoo, niin se ei tule resonoimaan niiden kanssa, koska niillä välittömästi tulee semmoinen defenssimoodi, ne haluaa puolustella sitä niiden omaa ideologiaa, ja ne ei halua tavallaan kuulla sulta mitään, niin kuin jos se menee niin vastoin tavallaan sitä, mihin ne itse uskoo. Ja myös tosi isona niin kuin psykograafisena pointtina on ihmisten uskomukset, uskomusjärjestelmät, koska markkinointikin hyvin pitkälti, niin se on vanhojen uskomuksien niin kuin rikkomista. Me halutaan niin kuin viestiltä rikkoa niitä olemassa olevia uskomuksia niiltä asiakkailta, jotka estää niitä sen ostopäätöksen tekemistä, ja samanaikaisesti me halutaan rakentaa asteittain niin kuin uskomukselta uusia uskomuksia sinne, koska me ei voida käyttäytyä, ihmiset, me ei käyttäydytä niin kuin sillä tavalla, että se ei ole linjassa meidän uskomusten kanssa. Me suoraan käyttäydytään sen mukaan, mihin me uskotaan ja mitkä on meidän uskomukset. Niin jos sulla on uskomuksia, jotka estää sua ostamasta jonkun tuotteen, niin silloin sä et tule ostamaan sitä tuotetta. Mutta jos me saadaan purettua niitä estäviä uskomuksia, ja rakennettua tilalle uusia uskomuksia, mitkä taas tukee sitä käyttäytymistä, että sä voit ostaa jonkun asian, niin silloin taas sä ostat sen asian ja me saadaan markkinoijina ne ihmiset ostamaan niitä asioita, niin uskomukset on myös niin kuin yksi todella iso ja tärkeä juttu, mitä pitää tietää siitä meidän markkinasta. Ja mutta tossa on Sori, mä esimerkkinä vaan halusin heittää, että esimerkiksi niin kuin voi olla uskomus, että
halpa ei voi olla hyvää niin kuin jonkun Jep. tuotteen suhteen, että jos on liian halpa, niin sitten sen jälkeen meidän pitää rikkoa se uskomus ja miettiä, että miten me rikotaan tämä uskomus erilaisen todisteiden ja luottamuksen kautta, että okei, no miten tämä voi olla näin halpa, voi olla muka hyvää, niin sitten se uskomus pitää rikkoa, että tämä onkin mahdollista, ja sitten siihen pitää syöttää just se uusi uskomus. Jep, just näin. Joo, tuo oli hyvä esimerkki niin kuin yleisestä uskomuksesta, mitä tosi monilla on. Oikein hyvä. Mutta joo, lyhykäisyydessään niin kuin psykograafiset tiedot, ne menee ihan älyttömästi syvemmälle, mutta jotta päästään tässä näin niin kuin eteenpäin ja pidettyä tämä semmoisena kuitenkin niin kuin helposti lähestyttävänä, niin mennään eteenpäin myös näiden niin kuin kohderyhmien sisällä. Näihin kohderyhmiin, tähän meidän niin kuin kohdepersoonaan, niin yksi juttu, mikä on itse asiassa, voitaisiin myös sanoa niin kuin noiden tietoisuuden tasojen niin kuin lisäksi yksi niin kuin ydinjutuista, mitä tulee markkinointiin. Ja se on sen markkinan massahalut. Ja massahalut yksinkertaisuudessaan on tällaisia niin kuin universaaleita isoja haluja, mitkä yhdistää hyvin pitkälti kaikki ihmisiä. Esimerkiksi vaikka varallisuus tai vaurastuminen, terveys, rakkaus, tällaiset asiat. Näitä universaalisti kaikki ihmiset haluaa. Ja me voidaan yhdistää meidän tuotteita tai meidän tuotetta, mitä me myydään, niin me voidaan niin kuin käytännössä kanavoida ja yhdistää se tuote johonkin jo olemassa olevaan massahaluun tavallaan semmoisella tavalla, että se toimii ikään kuin siltana sen massahalun saavuttamiselle. Eli meidän asiakaspersona, se on tällä hetkellä pisteessä A, ja se haluaa pisteeseen B, eli sinne, että se saavuttaa sen halun. Ja meidän tuote voi toimia niin kuin tämmöisenä menolippuna sinne B-pisteeseen niin kuin pääsemiselle. Niin me ei voida luoda niitä. Jep. Toki tuossa on caveattina se, että on myös mahdollista niin kuin luoda haluja, niin kuin tiettyjä haluja, ja on mahdollista niin kuin vahvistaa niitä, mutta tämäkin niin kuin konsepti massahaluista tulee suoraan samalta kaverilta Eugene Schwartzilta, ja Schwartz oli tosi vahvasti sitä mieltä, että sä et pysty luomaan niin kuin halua, että sun pitää vaan ja ainoastaan kanavoida ja niin kuin yhdistää sun tuote johonkin olemassa olevaan haluun. Mutta tämän päivän maailman, tai niin kuin siis tämän päivän copywritereita, maailman parhaimpia markkinoijia, kuten esimerkiksi Allen Sultanik, on itse sitä mieltä, että sä pystyt myös luomaan haluja. Niin kuin, mutta joo, sekin on ehkä toisen päivän aihe, niin kuin mennä siihen syvemmälle. Jep. Mutta se on niin kuin yleisesti niin kuin markkinoiden tehtävänä on niin kuin, nimenomaan, mitä sä just avasit, on yhdistää se niitä jo olemassa olevia massahaluja. Et siellä on ehkä se isoin vipu, että koska se täysin uuden massahalun rakentaminen vaatii todella paljon niin kuin työtä, niin meillä on kaikista isoin vipu siinä, että me yhdistetään, että mikä on se isoin massahalu, mikä me voidaan yhdistää siihen meidän tuotteeseen tai brändiin. Jep, ja erityisesti niiden massahalujen identifioiminen sen markkinatutkimuksen ja testaamisen kautta. Että me halutaan eka sen tutkimuksen kautta selvittää, että okei, mitkä olisi jo olemassa olevat massahalut, mitkä tällä markkinalla on, joihin me voidaan kanavoida ja yhdistää tämä meidän tuote. Ja tavallaan joiden niin kuin varjolla me voidaan myydä tätä tuotetta. Ja jos esimerkiksi me saadaan markkinatutkimuksesta niin kuin selville, että on vaikka 3 isoa massahalua, joita me voidaan testata tälle tuotteelle, jotka on niin kuin relevantteja, niin sitten me testataan ne massahalut niin kuin tavallaan tämmöisellä niin kuin tieteellisellä metodilla, ja sen kautta me selvitetään, että okei, mikä massahalu näistä on kaikista skaalattavin, mikä saa kaikista eniten sitä mainosspendiä, mistä löytyy se kaikista suurin yleisö meille, että niin kuin mikä halu siellä kuitenkin niin kuin outperformaa ne muut, ja sitten priorisoidaan sitä, keskitytään niin kuin siihen haluun. Et esimerkiksi, jos sä myyt vaikka jotakin tuotetta, mikä valkaisee hampaita, niin siellä niin kuin iso halu on se, että sä niin kuin näytät paremmalta. Sun fyysinen olemus muuttuu paremmaksi, ja sillä taas on niin kuin
moniulotteisia tavallaan hyötyjä ja haluja, koska se voi olla suoraan niin kuin sidonnainen vaikka siihen haluun niin kuin saada rakkautta. Koska sulla saattaa olla se uskomus, että hei, jos mulla on valkoisemmat hampaat, mä näytän paremmalta, mä oon niin kuin vetävämpi, niin silloin sä voit menestyä paremmin sillä osa-alueella. Tai sitten massahalu voi olla, niin yksi massahalu, mikä käytännössä tarkoittaa sitä niin kuin vaurastumista, on se, että sä teet enemmän rahaa. Se on yksi iso massahalu. Niin se, että sulla on valkoisemmat hampaat, niin se voi auttaa sua esimerkiksi saamaan työpaikan. Tai se voi auttaa sua saamaan paremman työpaikan. Ja siitä itse asiassa siitä on tutkimuksia tehty, miten ihmiset, keillä on valkoisemmat hampaat, ne hymyilee enemmän, ne on itsevarmempia, ne kantaa itseensä eri tavalla, jne, niin se suoraan se yksi pieni hyöty siitä, että sä jostakin tuotteesta saat vaaleimmat hampaat, valkoisemman hymyn, niin sillä voi olla jopa niinkin pitkä niin kuin moniulotteinen hyöty, että sun taloudellinen tilanne tulee parantumaan sen takia, jolloin se on suoraan yhdistetty siihen massahaluun, että sä teet enemmän rahaa ja vaurastut, saat statusta ja näin poispäin. Kyllä, sun pitää olla vaan markkinoija tämmöinen yhdistelijä, joka osaa yhdistää nämä ja tekee just sen tutkimuksen, koska se ei ole nimenomaan sen asiakkaan tehtävä miettiä, että osaa yhdistää sitä, että kun ne näkee vaikka tämän jonkun hammastahnan, että hei, tämä muuten tekee musta rikkaamman, tai että mä saan täällä mun duunipaikan, tai paremman duunipaikan, vaan se on nimenomaan sen markkinoijan tehtävä miettiä, että mitä siellä ihmisen päässä liikkuu, ja miten me saataisiin sitä yhdistettyä johonkin siihen niin kuin massahaluun, siellä niin kuin johonkin siihen outcomeen, ja sitä kautta niin kuin saada ne tajuamaan, aivan, että niin kuin tässä on niin kuin näin, nämä on ne kaikki hyödyt, että en mä ajatellut tämmöisiä hyötyjä tästä tuotteesta, tai että, niin kuin, että mä pystyn saavuttaa tämmöisiä juttuja tällä. Jep, itse asiassa hammastahannasta hauska esimerkki. Muistaakseni se oli Claude Hopkinsin tekemä mainos, olisiko ollut Pepsodentille vai Colgateille, saattoi olla Pepsodentille, joskus way back 1900-luvun alkupuolella, jolloin maailmassa elettiin niin kuin aikaa, että ihmiset ei käytännössä niin kuin käyttänyt hammastahnaa, ei ihmiset pessy hampaita, se ei ollut mikään niin kuin yleinen juttu niin kuin tänä päivänä, niin Claude Hopkins teki tämän niin kuin mainoskampanjan, olisiko se ollut Pepsodentille, vähän nyt noloa, kun ei tarkalleen muista, kumpi se oli, mutta kuitenkin, niin Claude niin kuin tavallaan teki semmoisen niin kuin kampanjan, missä se meni jotakuinkin näin, että se niin kuin kertoi plakista, että plakki, mitä kertyy hampaiden päälle, niin se on tavallaan semmoinen niin kuin vaarallinen niin kuin, tämmöinen niin kuin filmi, mä en tiedä mikä niin kuin olisi hyvä suomenkielinen sana sille, mutta et tavallaan se on se juttu, mikä niin kuin peittää semmoisen Hollywood-hymyn, niin kuin mikä sulla voisi olla. Että tavallaan niin kuin se loi tollaisen markkinointikampanjan siihen, eli käytännössä kun sä käytät tätä hammastahnaa, niin sä pääset eroon siitä plakista, ja sen plakin takana on Hollywood-hymy, eli tämmöinen justiin nimenomaan todella valkoiset hampaat, todella kaunis hymy, ja se oli semmoinen tekijä, niin kuin mikä ihan täysin raketoi ne hammastahneen myynnit, että tavallaan niin kuin sen jälkeen niin kuin hammastahna yleistyi ja hampaiden peseminen alkoi yleistymään, koska se halu oli niin suuri, niin kuin tiedätkö, näyttää semmoiselta elokuvatähdeltä, ja se oli niin kuin suoraan konnektattu niihin sen markkinan massahaluihin, mitkä on täysin universaaleja ja koskettaa kaikkia maailman ihmisiä. Niin. Oli vaan pakko mainita, kun sanoit hammastahnan. Toi oli hyvä. Tosi mielenkiintoinen tarina. Suosittelen, jos kiinnostaa, niin kannattaa tutustua tuohon syvemminkin, koska Claude Hopkinsilla on paljon tuollaisia niin keissejä. Tai just vaikka ylipäätään näitä OG-copywritereita, niin ketkä on tehnyt tuommoisille maailman suurimmille brändeille, Dovelle ja Kellogg'sille ja tämmöisille vastaaville niin kuin aikoina markkinointikampanjoita, jotka on saanut niin kuin jonkun tietyn tuotteen niin kuin myynnit räjähtämään täysin, niin ne on niin kuin todella mielenkiintoisia ja niistäkin voi oppia tosi paljon. Jep, ja varsinkin niitä uniikkeja mekanismeja, että niihin kun kiinnittää huomiota, että miten sieltä on löydetty se joku uniikki positiointi, miten sä oot käytännössä, miten sä on tehnyt siitä ihan täysin niin kuin uniikin siitä tuotteesta, miten se on erottunut ihan kaikista muista, vaikka se on voinut olla käytännössä ihan samaa settiä, mitä kaikki muutkin myy. Jep, se on totta. Jep, Kyllä. just näin. Mutta joo, ihan niin kuin summa summarum,
niin kuin pähkinänkuoressa tuohon avatari niin kuin sun kohdepersonan researchiin, niin jos sä et tunne sitä sun kohdepersonaa oikeasti käytännössä niin kuin paremmin kuin ne tuntee itsensä, niin silloin sä et pysty tekemään niin tehokasta ja iskevää mainontaa kuin mitä sä pystyisit tekemään. Et se ei riitä, että sä vaan tiedät ne ihan perus pienet jutut, että okei, mikä se ikä on ja sukupuoli ja näin poispäin, vaan oikeasti pitää tietää niin kuin syvemmälle, että miltä niiden somefiidit näyttää, millaista sisältöä ne kuluttaa, mistä ne lukee niiden uutiset, mitä ne tekee niiden vapaa-ajalla, niin kuin, tiedätkö, mihin jonkun 2 ravintolan väliltä, niin kuin kumpaan ne menee todennäköisemmin syömään viikonloppuna ja mitä ikinä. Siis tällaisia niin kuin, todella niin kuin syvälle meneviä tietoja, niin pitää oppia tuntemaan sieltä asiakkaasta, jotta me saadaan siitä meidän myyntiviestistä mahdollisimman syvästi resonoiva. Ja kaikki nämä tiedot saadaan aina sen niin kuin perustavanlaatuisen ja syvän markkinatutkimuksen kautta. Kyllä, juurikin näin. Se on niin kuin varmasti yksi tärkeä osa itse tätä markkinatutkimusta, että ymmärtää perinpohjaisesti sen asiakkaan, miten se puhuu, miten se käyttäytyy, kaikki nämä jutut. Just näin. Alright. Mennäänkö siitä hypätäänkö viimeiseen? Kyllä, tehdään näin. Viimeinen kohta, tämä on aika nopea ja yksinkertainen juttu, niin ihan vain se niin kuin yleinen markkinatutkimus, ja se yleinen markkinatutkimus pitää sisällään muun muassa sen, että sä niin kuin yleisellä tasolla tunnet ja tiedät, että millainen se markkina on, niin kuin missä sä myyt. Eli kun me puhutaan markkinasta, niin se markkina voi tarkoittaa sekä sitä kohdeyleisöä, kenelle me myydään, että tämä on meidän markkina, mutta markkina voi tarkoittaa myös niin kuin konkreettisesti sitä maata tai niitä maita, missä sä myyt. Niin nyt jos me keskitytään enemmän siihen niin kuin jälkimmäiseen, niin totta kai sun pitää tietää siitä sun maasta ja markkinasta esimerkiksi niin kuin kulttuuri ja niiden ihmisten ostokäyttäytyminen, koska just jos vaikka verrataan suomalaisia ja jenkkiläisiä, niin kulttuurieroja on todella paljon ja myös ostokäyttäytyminen on todella erilainen. Ihan vain sillä, että vaikka Jenkeissä niin netistä ostaminen on tosi paljon, tai siis siellä ostetaan todella paljon enemmän netistä asioita kuin mitä Suomessa. Että Suomessa se on vielä siihen verrattuna niin kuin pienemmällä tasolla. Tai että ihmiset ei ole niin tavallaan ei ostele niin paljon netistä asioita, niin se on niin kuin suoraan vaikuttaa siihen ostokäyttäytymiseen ja siihen, että miten meidän pitää puhutella meidän mainoksissa niitä asiakkaita ja miten meidän pitää rakentaa meidän niin kuin länderit, meidän laskeutumissivut. Ottaen just sen huomioon, että Suomessa meillä on paljon niin kuin vanhempaa kohderyhmää, ketkä ei ole ihan niin kuin tech-savvy ihmisiä, niin me ei voida niille tehdä mitään kovin monimutkaisia ja komplekseja ländereitä, missä on hirveästi kaikkia nappeja, mitä pitää painaa, mitkä vaan luo sitä kompleksisuutta siihen ostopolkuun, vaan meidän pitää tehdä se niille mahdollisimman simppeliksi ja yksinkertaiseksi, jotta niiden se taitotaso mätsää tavallaan sen meidän niin kuin tekemän tason, että ne pystyy navigoimaan niin kuin siellä ländereillä helposti ja näin. Ja myös se, että ne ymmärtää meidän mainokset, että me ei tehdä mitään sellaista, mikä menee niillä niin kuin yli hilseen. Noi on niinku tommosia niinku yleisiä tärkeitä juttuja, mitä pitää ottaa huomioon. Ja sitten ehkä tähän niinku yleiseen markkinaan, ja nyt viitataan taas siihen niinku kohdeyleisöön, niin siellä niinku tästä listassa tavallaan niinku tärkein juttu on sen markkinan kypsyystaso. Ja kun me aloitettiin tämä tietoisuuden tasoista ja sitten puhuttiin äsken massahaluista, niin nämä kypsyystasot, eli tämä markkinan kypsyystaso, niin noin 3 on käytännössä niin kuin kaiken markkinoinnin niin kuin tommosia ydinpilareita. Ja myös markkinan kypsyystasot tulee suoraan Eugene Schwartzilta. Ja lyhykäisyydessään myös markkinan kypsyystasoja on 5. Ja markkinan kypsyystaso, se vaan siis meinaa niin kuin yksinkertaisuudessaan sitä, että montako tuotetta kautta ratkaisua se meidän markkina on nähnyt niin kuin jo aikaisemmin. Et puhutaan siis ihan vaan tasoista 1-5. Ja tasolla 1, niin jos sä oot ensimmäinen brändi, ensimmäinen tuote, mikä koskaan tulee sille markkinalle, niin se riittää, että sä sanot sen sun ihan perusväittämän,
mitä se sun tuote auttaa mitä se tuote auttaa sitä asiakasta saavuttamaan, ja se toimii. Mutta heti kun tulee lisää kilpailua, sanotaan, että siellä on vaikka 2 muuta kilpailijaa markkinalla, niin silloin me siirrytään sille tasolle 2, missä meidän pitää laajentaa sitä meidän väittämää, mikä meillä oli alun perin. Eli meidän pitää jotenkin expandata sitä, jotenkin tehdä siitä vahvempi, että se erottuu siitä markkinasta ja sieltä kilpailusta. Ja sitten taso 3 meinaa sitä, että meillä on jo tosi paljon kilpailua, ja siellä me tarvitaan uniikki mekanismi, joka erottaa meidät sieltä niin kuin kaikista siitä kilpailusta. Ja sitten taso 4, niin meidän pitää vaan yksinkertaisesti tehdä parempi mekanismi, koska taso 3 niin muutkin alkaa jo käyttämään uniikkeja mekanismeja, jolloin meidän pitää vielä sitten tehdä meidän mekanismista vahvempi. Ja sitten taso 5, niin se käytännössä on niinku tämmöinen NS-identiteettitaso, jolloin me sidotaan se markkinointi taas takaisin siihen meidän kohdepersoonaan. Eli silloin me taas calloutataan se meidän avatari sieltä, meidän kohdepersoona, ja me voidaan sitoa se vaikka johonkin tiettyyn identiteettiin. Että justiin vaikka joku Fit Dad Transformation jollekin niin kuin fitness-tuotteille esimerkiksi, että me calloutataan joku tietty identiteetti, minkä ne haluaa saavuttaa. Ja meidän täytyy tietää sen meidän markkinan kypsyystaso sen takia, koska just, että taas kerran vähän sama juttu kuin niiden tietoisuuden tasojen kanssa, että jos me ei tiedetä sitä, että mikä niin kuin kypsyystaso siinä meidän markkinassa on, niin me ei osata tehdä sitä meidän mainontaa oikealla tavalla. Että jos se meidän jos se meidän markkinan kypsyystaso on sillä tasolla 3, missä me tarvittaisiin niitä uniikkeja mekanismeja, niin jos me pysytään itse meidän mainonnan kanssa tasolla 1 tai tasolla 2, että me sanotaan niitä perusväittämiä, just vaikka näitä, että hei, valkoisempi hymy, niin ne ei tule toimimaan niin kuin sillä markkinalla, koska siellä on jo niin paljon niitä toimijoita, ketkä sanoo sitä täysin samaa asiaa. Ja se syy, minkä takia meidän pitää niin kuin osata matchata meidän mainonnassa se oikea kypsyystaso, on se, että asiakkaat ja kuluttajat käytännössä aina valitsee kaikista mahdollisista tuotteista sen tuotteen, mistä ne kokee kaikista suurimman niin kuin itsevarmuuden, että tämä kyseinen tuote tulee niin kuin auttamaan niitä saavuttamaan niiden unelmat ja tavoitteet, mitä niillä on. Että se, että jos sulla on monta tuotetta, minkä välillä sä niin kuin, arvuuttelet, että okei, mikä näistä tuotteista pitäisi ostaa, niin kyllä sä lopulta päädyt ostamaan sen, mihin sulla on se itsellä niin kuin kaikista suurin itsevarmuus, että tämä tulee auttamaan mua kaikista parhaiten, kaikista suurimmalla todennäköisyydellä näistä kaikista muista. Niin just sen takia me tarvitaan niitä mekanismeja, jos me ollaan todella niin kuin kilpailulla tai niin kuin saturoituneella markkinalla. Ja myös sen takia tämä on tärkeää, koska nykyään niin lähes poikkeuksetta, lähes tulkoon kaikki markkinat on tavalla tai toisella saturoituneita. Koska se riittää, että sillä markkinalla on ihan niin kuin muutama toimija, jotka myy samaa tuotetta samalle yleisölle, samoilla väittämillä, samoilla lupauksilla, niin se riittää siihen, että se markkina saturoituu. Ja silloin, jos me ei osata erottautua sieltä jollakin uniikilla tavalla, niin meidän viesti vaan jää sinne kaiken niin kuin meluun, hukkuu sinne niin kuin kaikkeen muuhun meluun. Kyllä. Ja mä tuohon just haluaisin sanoa, mitä niin kuin itse on havainnoinut, niin toi markkinoinnin kypsyystaso, niin tuo on ehkä semmoisia yhtiä aliarvostetuimpia ja ehkä semmoisia juttuja, mistä ei kaikista vähiten puhutaan, mutta kuinka tärkeä se kuitenkin on, niin kuin, että ei ainakaan itse näe, että ihan hirveästi niin kuin Suomessa tästä puhutaan näistä kypsyyden tasoista, mutta sitten, että kuinka tärkeä se kuitenkin on identifioida se, että kuinka kypsä se sun markkina on, ja sitten, että mitä sun pitää tehdä sillä asialla, ja just nimenomaan se, että miten sä erotut sieltä sun kypsästä markkinasta, ja sitten ymmärtää just, että eri kypsyyden tasoilla meillä on eri juttuja, mitä meidän pitää käytännössä tehdä, että me voidaan voittaa siellä ja skaalata, niin käytännössä just tässä taas päästään siihen positiointiin, että suurimmalla niin kuin sanoit, meillä taas ollaan niin kuin semmoisessa käytännössä, että melkein jokainen markkina on jollain määrin saturoitunut. Harvoin on niin kuin enää mitään ihan täysin uniikkeja tuotteita, että sä oot yksin sillä markkinalla, joten
tämä niin koskee melkein joka ikistä verkkokauppiasta ja niin kuin joka ikistä brändiä, vaan suurin osa, että se on aika kypsynyt se markkina, jolloin pitää identifioida se uniikki mekanismi, uniikki positiointi, miten sieltä markkinalta voidaan erottua, niin se on monille niin kuin, voi olla mainonnassa niin kuin kaikista isoin vipu, mitä ne voi tehdä, koska et sä vaan jatkat sitä, mitä sä teet tällä hetkellä sille samalle kypsyyden tasolle, tai se sillä samalla tavalla, mitä sä oot tehnyt, jossa te teette kaikki, puhutte niistä samoista hyödyistä sun kilpailijoiden kanssa, ja pyöritte vaan ympyrää siinä, niin käytännössä siinä me ei voida skaalata sitä mainontaa. Jep. Ja ylipäätään täytyy muistaa se, että mitä enemmän sinne markkinalle tulee kilpailua koko ajan, niin sitä kypsemmäksi se markkina käy koko ajan, koska sitä enemmän ihmiset näkee niitä lupauksia niin kuin niistä asioista, mitä sulle käytännössä luvataan, että sä tulet saamaan tämän tuotteen kautta. Esimerkkinä voidaan nostaa se Easyviisi-brändi, mistä puhuttiin tuossa aikaisemmassa ensimmäisessä jaksossa, niin kun me tuotiin Easyviisi-konsepti Suomen markkinalle, niin täällä ei ollut muita toimijoita, ketkä olisi myynyt sitä kyseistä tuotetta, niin silloin se riittää, että me sanotaan vaan yksinkertaisesti, että hei, kasvata sun Google-arvosteluita tällä tuotteella. Ja se toimii, koska kukaan muu, no toki caveattina on se, että on ollut olemassa muitakin tuotteita ja ratkaisuja, mitkä on auttanut sua keräämään Google-arvosteluita. Mutta kuitenkin, kun tämä tuote oli itsessään ainoata laatuaan, niin silloin se basic claimi riittää. Mutta sitten kun niitä kilpailijoita alkoi tulemaan, niin silloin, jos kaikki sanoo sitä tismalleen samaa, että hei, kerää Google-arvosteluita nopeasti ja helposti sun yritykselle, niin ei ne asiakkaat tiedä enää niin hyvin, että okei, hei, mikä näistä on paras, jos ne sanoo kaikki sitä samaa. Niin silloin justiin se markkina elää koko ajan ja ne kypsyystasot elää koko ajan ja kehittyy koko ajan. Niin toi on myös yksi tärkeä syy sille, mikä on suoraan sidonnainen siihen meidän positiointiin ja myös meidän markkinointikulmiin, että me jatkuvasti voidaan testata uusia uniikkeja positiointeja ja uusia uniikkeja anglejä siitä meidän positioinnista, koska myös niin kun se meidän nykyinenkin positiointi, mikä meillä on, niin sekin saturoituu jossain kohtaa. Koska jos me ollaan rummutettu 500 mainosta, niin kuin satoja tai tuhansia mainoksia siitä yhdestä positioinnista, niin jossain kohtaa, kun meidän markkina on jo nähnyt sen meidän viestin moneen kertaan, niin se ei ole enää uuden kuulonen. Siitä häviää se semmoinen niin kuin uutuus, että hei, tämä on nyt jotakin täysin maata mullistavaa, täysin jotakin revolutionary breakthrough-settiä. Niin sen takia meidän pitää myös testata niitä positiointeja jatkuvalla syötöllä, jotta me saadaan pidettyä se meidän asiakkaan myyntiviesti niin kuulostamaan uniikilta, uudelta, sellaiselta, että se jatkuvasti herättää sitä uutta uteliaisuutta ja sitä uutta toivoa, että hei, olisiko nyt tämä juttu, se mun puuttuva palanen, niin onko tämä se juttu, mitä mä en ole vielä testannut, minkä takia niin mä en ole onnistunut saavuttamaan tätä jotakin tavoitetta tai unelmaa, niin kaikki on täysin sidonnaisia niin kuin toisiinsa ja kaikki pitää ottaa huomioon niin kuin kokonaisuutena. Kyllä, just näin. Se oli aika hyvä setti tuosta yleisestä markkinatutkimuksesta ja nimenomaan tästä sofistikaatiosta eli kypsyyden tasoista. Nyt varmaan, mitä monilla on varmaan mielessä, että miten tämä sitten toteutetaan. Tässä on nyt ollut tosi paljon asiaa. Tässä on nyt about tunti vedetty ja avattu tätä, että mitä tämä markkinatutkimus oikeasti on, mutta nyt varmaan kaikista eniten arvoa, mitä voidaan antaa, on se, että annetaan nopea briefi siihen, että okei, miten sä voit lähteä tekemään tätä tutkimusta, mikä on kaikista tehokkain tapa tehdä sitä markkinatutkimusta. Eli me käytiin nyt neljä osaa läpi, me käytiin noi tietoisuuden tasot, sitten kilpailijatutkimus, kohderyhmäresearchi, eli se avatari, ja sitten oli se yleinen markkinatutkimus, mikä käytiin tässä nyt viimeisimpänä. Niin seuraavaksi on se, että miten voidaan implementoida nämä, mitä me ollaan opittu. Miten me voidaan lähteä
käytännössä toteuttaa hyvää markkinatutkimusta, jonka avulla me pystytään oikeasti tehdä mahdollisimman hyviä mainoksia ja lähteä skaalaamaan meidän brändiä. Niin joo, ei mitään, haluatko avata ja lähteä liikkeelle? Joo, mä avaan ja varmasti sultakin löytyy tosi paljon näihin juttuja ihan suoraan niin kuin kerrottavaa, mitä Just Median asiakkaille on käytetty tuohon researchiin. Mutta meillä on tässä niin kuin muutama juttu taas otettu tähän ylös, että miten sitä voi lähteä tekemään. Ja tosiaan tässä on tosi tärkeää muistaa se, että ihan ensimmäisenä meidän oikeasti täytyy tietää, että mitä me sieltä ollaan etsimässä. Me ei voida vaan suoraan sanoa, että hei, avaa sun Facebook-mainosten kommentit ja ala lukea niitä kommentteja. Koska et sä silloin tiedä, että mitä sä sieltä etit, vaan sun täytyy niin kuin ensimmäisenä tietää ja asettaa se tavoite sille sun tutkimukselle, että mitä sä haluat saada sieltä irti ja mitä sä haluat saavuttaa sen tutkimuksen aikana. Ja esimerkiksi yksi tavoite tutkimukselle voi olla vaikka se, että okei, mä haluan nyt saada selville, että millä tavoin mun kohderyhmä puhuu siitä ongelmasta, mistä ne kärsii ja johon mun tuote on ratkaisu. Mä haluan saada selville, että millä eri tavoin se ongelma näyttäytyy niiden ihmisten elämässä. Ihan niiden niin kuin day to day päivittäisessä elämässä, miten se näyttäytyy, miten ne puhuu siitä, miten ne kuvailee sitä, mitä sanavalintoja ne käyttää, mitä adjektiiveja ne käyttää. Ja mä haluan saada tuon tiedon sen takia, koska mä haluan puhua mun ongelmatietoiselle niin kuin yleisölle, ja jotta mä voin puhua niille resonoivalla tavalla, niin mun täytyy tietää, että miten ne kuvailee niitä ongelmia, miten ne kuvailee niiden päiviä, kun ne elää tämän ongelman kanssa. Niin toi voi olla esimerkiksi yksi tavoite, ja sitten se, että sä käyt lukemassa vaikka sun mainonnan kommentteja, niin nyt sulla on joku selkeä niin kuin pohjantähti siellä niin kuin tavoitteena, että okei, nyt mä haluan etsiä täältä kommentteja, missä puhutaan näistä ongelmista, ja sit sä niin kuin sulla on niin tosi selkeä, sulla on niin selkeys siihen, että mitä sä teet siinä, koska me ei haluta tehdä sitä markkinatutkimusta vaan sillä tavalla, että hei, lähdetään nyt scrollaamaan jotakin somepostauksia ja katsotaan, jos sieltä vaikka nyt löytyisi ihan sattumalta jotakin hyviä ideoita mainontaan. Et ei, se on niin kuin, sille on sitten ihan oma aikansa niin kuin joskus illalla, kun sulla ei ole enää mitään niin kuin tärkeää tekemistä, mutta me halutaan pitää se meidän niin kuin markkinatutkimus myös tosi intentionaalisena. Ja nyt kun eletään niin kuin AI-aikakautta ja kaikki käyttää tekoälyä tavalla tai toisella ja enemmän ja vähemmän, niin yksi tosi hyvä tapa tehdä tätä markkinatutkimusta on yksinkertaisesti hyvillä prompteilla, koska tekoäly pystyy tekemään tosi paljon sitä heavy liftingiä niin kuin sen syvän markkinatutkimuksen tekemisestä, koska noikin kaikki pointit, mitä me käytiin tuossa äsken, niin jokaiselle niistä pystyy tekemään niin kuin syvän markkinatutkimuspromptin, että tekoäly käy niin kuin etsimässä meille monista eri lähteistä tosi syvältä tietoa ja kokoo ne yhteen, ja sitten me voidaan siitä niin kuin itse käydä läpi ne, että okei, mitä se etti, mitä se löysi, millaisia löytöjä täältä voi löytää, ja ottaa niistä niin kuin kaikki oleellisimmat jutut ylös ja alkaa niistä rakentaa niitä uusia mainoksia. Sen sijaan, että meidän pitäisi itse manuaalisesti käydä etsimässä kaikki ne eri sivustot ja kaikki eri lähteet ja kaikki eri tiedostot, mitkä niin kuin tekoäly kokosi meille, niin se nopeuttaa sitä prosessia tosi paljon. Mutta me ei saada niin kuin sokeasti käyttää sitä tekoälyä sillä tavalla, että laitetaan sille vain joku massiivinen prompti, otetaan ihan sokeena kaikki se, mitä se antoi meille, jysäytetään ne johonkin eteenpäin, eikä koskaan käydä sitä itse läpi, koska tämä tulee taas siihen omaan ajattelukykyyn ja kriittiseen analysointiin ja niin kuin ajatteluun, että meidän pitää itsekin niin kuin tunnistaa sieltä, että hei, onko tämä niin kuin oikeasti hyvää settiä, vai tekikö tekoäly jossain kohtaa vaikka vähän virheitä, että niin kuin lähdettiinkö me nyt jossain tiedostossa tai jossain lähteessä niin kuin ihan sivuteille siitä, mitä oli tarkoitus tehdä, niin on tosi tärkeää käydä ne myös tosi niin kuin tarkasti läpi. Mutta promptit ensimmäisenä niin kuin todella hyvä työkalu, mitä lähtee hyödyntämään. Sitten toisena tässä meidän listassa on post-purchase-kyselyt. Eli näitä voi olla jo teillä niin kuin hyvin käytössä, monilla verkkokaupoilla yleensä on, mutta jos ei ole, niin ehdottomasti kannattaa laittaa ja ottaa käytäntöön. Eli käytännössä voi olla esimerkiksi sinne niin kuin thank you-sivulle laitettu niin kuin tommoinen pieni kysely,
missä kysytään tiettyjä hyviä kysymyksiä siltä asiakkaalta, että miksi se osti sen tuotteen, mitä se odottaa siltä tuotteelta. Ja just niin kuin tolleen niin kuin halutaan saada tollaista dataa, mitä me voidaan sitten hyödyntää siitä, että okei, niin kuin mitkä on ne syyt, mitkä on niin kuin suurimmat syyt. Justiin vaikka, että jos me myydään jotakin tuotetta, mikä ratkaisee monia eri ongelmia, voi ratkaista esimerkiksi vaikka päänsärkyä ja huonoa unta ja silmien särkyä ja näin poispäin, niin me halutaan niin kuin saada selville sen datan kautta ja kyselyn kautta, että mitkä on ne suurimmat ongelmat, minkä takia ihmiset ostaa sitä tuotetta, jolloin me voidaan taas keskittyä siihen kaikista suurimpaan ongelmaan, koska siellä on se kaikista suurin yleisö meille, mikä on se kaikista skaalattavin yleisö. Ja selvittää justiin, että mikä sai ne vaikka olla melkein niin kuin ostamatta. Tai niin kuin, että jos muotoilee sen kysymyksen silleen, että jos siellä oli joitakin tekijöitä, miksi ne epäili vaikka, että oliko sinulla jotakin epäilytä tämän tuotteen suhteen tai niin kuin näin poispäin, niin niitäkin on tosi hyvä kysyä ja selvittää, koska sitten ne on suoraan semmoisia niin kuin objektioita, vastaväitteitä, mitä saattaa olla hyvin useasti muillakin ihmisillä, ja sitten kun me tiedetään se, niin me voidaan suoraan vastata niihin kysymyksiin ja kumota ne vastaväitteet jo siinä meidän mainonnassa ja viimeistään siellä meidän niin kuin tuotesivulla. Sitten ihan niin kuin, yhtenä todella oleellisena kohtana niin kuin researchin tekemistä, niin ihan vain siis manuaalinen researchi. Ja tämä käytännössä meinaa sitä, että tuossa jo mainittiinkin aikaisemmin noi omien mainoksien niin kuin Facebook-kommentit, niin niiden lisäksi muutkin somekommentit niin kuin muilta somealustoilta, YouTubesta, Instasta, TikTokista, jne. Sitten erilaiset keskustelupalstat, Redditit, Suomessa kaikki vauvat ja Suomi 24 ja tämmöiset on hyviä paikkoja tehdä sitä researchia, hyviä paikkoja etsiä hakusanoilla, mitkä liittyy siihen sun tuotteeseen, hakusanoilla, mitkä liittyy siihen ongelmaan, mitä sun tuote ratkaisee, ja vaikka niihin ratkaisuihinkin, mitä muita ratkaisuja on markkinoilla ja näin poispäin. Eli käytä hakusanoja, mitkä liittyy just tuohon sun tuotteeseen, ja eti sieltä, että mitä ihmiset puhuu siitä. Ja tossakin taas on tosi tärkeää just määritellä se tietty tavoite sille, että mitä sä haluat saada sieltä irti. Mutta tosi useasti niin kun ton manuaalisen researchin niin kun isoimpina tavoitteina on vaan yksinkertaisesti ymmärtää sitä kohdepersoonaa. Ja erityisesti sen kohdepersonaan sitä niin kuin asiakkaan ääntä, voice of customeria. Että me opitaan ymmärtämään, että minkälaista kieltä se asiakas puhuu, minkälaisia sanavalintoja se käyttää, minkälaista terminologiaa, minkälaista jargonia, tällaisia asioita, koska noi on niitä juttuja, mitä me voidaan suoraan hyödyntää siinä meidän sisällössä, siinä meidän kopissa, mitä me kirjoitetaan meidän mainoksissa ja ländereissä, ja jos me pystytään mätsäämään se niin kuin asiakkaan kieli niissä meidän mainoksissa, niin se taas kerran tekee sit meidän mainonnasta resonoivaa sen asiakkaan kanssa, jolloin siinä on suurempi todennäköisyys sille, että se tulee ostamaan meiltä sen tuotteen. Eli toi niin kuin asiakkaan ymmärtäminen yksinkertaisesti on se isoin juttu niin kuin tuossa manuaalisessa researchissa. Ja arvostelut on myös tosi hyvä. Voi mennä katsoa taas kerran sekä suorien kilpailijoiden että epäsuorien kilpailijoiden, jotka ratkaisee niitä samoja ongelmia, niin mennä katsoa niiden asiakasarvosteluita. Ja erityisesti mitä tulee arvosteluihin, niin on tosi hyvä lukea niitä 3 ja 4 tähden arvosteluita, koska käytännössä niin kuin 1 ja 2 tähden arvostelut, niin ne on tosi pitkälti semmoisia ihmisiä, ketkä ihan täysin vihaa sun tuotetta ja niillä ei ole mitään hyvää sanottavaa susta. Ja se voi johtua siitä, että ehkä niin kuin sun tuotteen toimituksessa vaan kävi vaikka joku virhe, vaikka postin kanssa, ja sitten se asiakas haukkuu sut pystyyn, että hei, sul piti olla 1 päivän toimitus, mutta tässä menikin 5 päivää. Ja sitten taas 5 tähden arvostelut, niin ne on taas todennäköisesti enemmän niitä, ketkä vaan antaa sulle ihan täysiä niin kuin kehuja, että niillä ei ole mitään pahaa sanottavaa sun tuotteesta. Mutta se välimaasto, niin tosi usein sieltä löytyy semmoisia arvosteluita, että ne tykkää sun tuotteesta, mutta sun tuotteessa on silti joku elementti, joku juttu, mistä ne ei ihan fiilannut. Niin silloin kun sä luet tällaisia arvosteluita, niin sä pystyt sieltä katsomaan, että okei, näistä asioista asiakkaat tykkää, mutta nämä asiat niin on täällä kilpailijalla niin kuin huonosti, että näitä se ei osaa tehdä tai niin kuin nämä pitäisi fiksata. Ja sit sä pystyt tekemään ne sun omalle brändille, sun omalle tuotteelle. Eli se kanssa auttaa sua siihen, että sä osaat ja pystyt positioimaan sen sun brändin ja tuotteen niin kuin paremmin sen perusteella, mitä sä saat selville niistä
3 ja 4 tähden arvosteluista. Yhtenä tommosena niin kuin vinkkinä niin kuin arvosteluiden lukemiselle ja analysoimiselle. Niin tossa oikeastaan niin kuin aika pitkälti siis eri alustat, mitä voi käyttää. Kaikki keskustelualustat on oikeasti, ne on todella hyviä. Ne on niin kuin kultakaivoksia, koska niissä ihmiset jakaa anonyyminä täysin rehellisiä kokemuksia ilman mitään niin kuin peittelyä. Ne ei niin kuin kaunistele niitä asioita millään tavalla. Et sieltä sä saat sitä niin kuin raakaa ja aitoa asiakkaan kieltä, mitä sä pystyt sit hyödyntämään siinä sun markkinoinnissa. Ja se tekee siitä resonoivaa. Ja sitten viimeisenä listassa niin mä heitän tähän kysymyksen, mä veikkaan, mitä sä sanoisit, että mikä on paras yksittäinen metodi ymmärtää sun asiakasta? No siihen me varmaan tullaan nyt seuraavassa kohdassa, koska se on ehkä niin kuin se on niin kuin kaikista tärkein, mutta se on myös kaikista haastavin ja kaikista vaikein ja kaikista pelottavin juttu, mitä sä voit tehdä, mutta se on myös käytännössä aina kaikista palkitsevin. Ja se on vanha kunnon rehellinen soittelu. Eli jos vaan on mahdollista ihan vaan suoraan soittaa sun asiakkaille, niin se on parasta markkinatutkimusta, mitä voi tehdä. Se, että sä yksinkertaisesti soitat asiakkaille, kysyt niiltä, että minkä takia nosti sen tuotteen ja oliko justi jotakin epäilyksiä, oliko jotakin niin kuin mietteitä, niin kuin, skeptisyyttä, siis kaikkia tollaisia todella niin kuin syventäviä, hyviä kysymyksiä, mitkä auttaa sua ymmärtämään sitä asiakasta. Ja vaikka sä voit nuo samat kysymykset käydä läpi, niin kuin, tai esittää nuo samat kysymykset niissä post-purchase-kyselyissä, niin soittelusta sä saat sen hyödyn irti, mitä sä et saa niistä kyselyistä, että sä myös konkreettisesti kuulet sen asiakkaan ääntä, että miten se puhuu, millä tyylillä se puhuu, koska sä pystyt sen jälkeen esimerkiksi tätä samaa puhetyyliä hyödyntämään vaikka sun videomainoksissa. Että jos sä oot soitellut vaikka 100 asiakkaalle ja sä huomaat sieltä, että koska nämä on samaa ikäluokkaa vaikka, niin todella monet niistä, ne puhuu semmoisella samalla tavalla. Niillä on semmoinen samanlainen niin kuin tyyli, että ne käyttää niin kuin samanlaisia termejä ja samanlaisia niin kuin sanoja ja näin poispäin. Niin sä saat suoraan siitä hyvää dataa, että okei, jos mä teen mun brändille nyt UGC-mainoksen, videomainoksen, silleen, että ensinnäkin otetaan semmoinen kreatori siihen, joka on sama ikäluokkaa, ja sitten vielä skriptataan sille noita samoja sanavalintoja, samoja niin kuin fraaseja, mitä nämä meidän asiakkaat käytti, niin taas kerran todennäköisesti se mainonta tulee resonoimaan tosi paljon vahvemmin niille kaikille muille asiakkaille, ketkä kuuluu siihen samaan kohderyhmään, mutta ei ole vielä sun asiakkaita. Niin soittelu, ja soittelussa on myös se hyvä puoli, että se tulee parantamaan sun LTVtä, eli asiakkaiden lifetime valueita, eli sitä, että miten arvokas se asiakas on koko elämänsä aikana sulle. Koska jos sä soittelet asiakkaille, asiallisesti tietysti, niin sä rakennat asiakassuhdetta sen kautta. Ne saa oikeasti sellaisen niin kuin touchin siihen, että hei, tämän brändin takana on joku aito ihminen, ja sitä oikeasti kiinnostaa niin kuin mun kokemus tästä tuotteesta, ja se aidosti niin kuin haluaa kuulla siitä. Niin silloin sä saat paremmat mahdollisuudet sille, että se asiakas tulee ostamaan sun kaupasta uudestaankin, jos sulla on joku tuote, mitä voidaan ostaa uudestaan, tai useita tuotteita, muita tuotteita, mitä asiakkaat voi ostaa, niin erityisesti silloin. Ja todennäköisesti ne asiakkaat tulee myös suosittelemaan sun brändiä ja tuotetta niiden omille kavereille, koska ne on saanut sen hyvän kokemuksen, että hei, nämä tyypit oikeasti halusi saada selville, että mistä mä tykkäsin, mistä mä en tykännyt, mitä odotuksia mulla oli, mitä ehkä epäilyksiä mulla oli, ja ne halusi niin kuin vaan aidosti kuulla mua ja niin kuin saada ne asiat selville, koska toi on myös yksi niin kuin ihmisten perustarpeista, perussyvimmistä tarpeista tulla kuulluksi ja nähdyksi. Niin tossa me voidaan niin kuin hyödyntää sitä tarvetta niin kuin ton kautta. Ja mä tiedän tapauksia, missä esimerkiksi on ihmiset soitellut siis asiakkaille silloin, kun ne niin kun menee checkouttiin, menee kassalle,
jättää tiedot, mutta ei osta sun tuotetta. Niin kun sinne on jätetty asiakkaan numero, niin se verkkokauppias soittaa sille asiakkaalle ja sanoo suoraan, että hei, mä näin, että sä menit kassavaiheeseen meidän kaupassa ja olit ostamassa tällaista ja tällaista tuotetta, mutta jätit sen ostamatta, niin halusin vaan soittaa ja kysästä, että niin kuin minkä takia sä jätit sen ostamatta, että niin kuin sit alkaa selvittää sitä, että miksi. Ja sieltä voi tulla ihan mitä tahansa vastauksia ja hyvin useasti ne on todella arvokkaita vastauksia, ne antaa sulle suoraan niin kuin, tai niin, sieltä voi tulla suoraan niin semmoisia tiettyjä epäilyksiä, vaikka tiettyä skeptisyyttä, mikä voi niin kuin olla yleistä, ja sitten jos sä onnistut sen niin käsittelemään ja purkamaan jo ennen sitä kassavaihetta, tai viimeistään siellä kassavaiheella tavalla tai toisella, niin silloin sä nostat sun konversiopinnaa niin kuin huomattavasti. Niin toikin on yksi tapa, mutta kuten sanottu, niin toi on ehkä se kaikista niin kuin pelottavin ja kaikista haastavin, koska tuommoisen niin kuin puheluiden tekemiseen on kaikista suurin kynnys, mutta se on silti niin kuin äärimmäisen palkitsevaa. Mutta ihan yhtä lailla se manuaalinen research ja sen kautta asiakkaan ymmärtäminen on myös niin kuin äärimmäisen tärkeää. Kyllä, kyllä. Ja ehkä itse just haluaisin tuosta soittelusta nostaa sen, että joku voisi ajatella, että toi on niinku tosi niinku tuommoista manuaalista työtä soitella jonkun yhden kaupan takia, että en mä nyt lähde soittaa jonkun, että mä saan siinä niinku, voin saada ehkä yhden tyypin ostaa, mutta nimenomaan, että se ei ole kiinni siitä yhdestä ihmisestä, vaan jos me soitetaan jollekin, joka on jäänyt siihen checkouttiin, niin se syy, että miksi hän on jäänyt siihen checkouttiin, niin se voi olla jonkun 100 000 tai 1000 muun ihmisen sama niin kuin asia, mikä niitäkin on mietityttänyt, niin se, että me selvitetään se ja korjataan se ongelma, niin sitten me voidaan saada niin kuin siitä tulevaisuudelle nimenomaan niin kuin tosi paljon avattua lisämyyntiä. Ja sama juttu noissa mainoksissa, niissä kommenteissa haluaisin ehkä niin kuin tälleen avata, että jos jollain niin kuin mietittää just se, että todennäköisesti, että jos joku kommentoi jostain asiasta tai puhuu, niin todennäköisesti monet muut myös miettii samalla tavalla, koska se on kuitenkin aika pieni määrä, jotka sinne kommentoi, jotka vaan ajattelee sitä tiettyä juttua, eikä sitten kuitenkaan puhu siitä asiasta, niin toi oli ehkä semmoinen, mitä halusin avata. Ja sitten toinen on toi, että se nimenomaan se tekoälytutkimus versus sitten se manuaalinen tutkimus, niin mun mielestä toi on tosi tärkeä ymmärtää, että mitkä kannattaa tehdä tekoälyn kanssa ja mitkä manuaalisesti, koska siinä on selkeä raja ja siinä on selkeät jutut, mitä täytyy ymmärtää, mitkä on se tekoälyn niin kuin kyvykkyydet, mihin se pystyy ja mitkä on tärkeää sun itse ymmärtää. Vaikka tekoäly pystyisi käytännössä tekemään sen, mutta se on nimenomaan se, että sä itse kulutat näitä sun asiakkaiden kommentteja ja juttuja, mistä ne puhuu, jotta sä saat sen ymmärryksen, kuka on tää sun ideaali asiakas. Ja mihin mä just niin kuin nimenomaan käyttäisin tekoälyä, on siihen, että se on hyvä keräämään tosi isoa massaa tietoa. Sulla voi olla vaikka se post-purchase-kysely, sä annat sen tekoälylle sen kaikki ne vastaukset, jos sulla on vaikka tuhansia post-purchase-vastauksia, ja sen jälkeen tekoäly voi klusteroida kaikki ne vastaukset ja ottaa, että hei, tässä oli isommat vastaväitteet, eli objektiot, mitä tuli, tässä oli tämmöisiä asioita, ja nämä oli isommat. Se pystyy niin kuin yhdistelemään asioita, jota sä pystyt sitten itse niin kuin analysoimaan ja käsittelemään sun päässä. Ja samaten niin kuin hyvillä prompteilla, niin kuin puhuit, kun tehdään researchia, se pystyy ottaa isosta määrästä, se pystyy käytännössä hakemaan kaikki keskustelupalstat, sä voit antaa sille, sä voit skreippaa sun omat Facebook-kommentit ja antaa sille, mutta tässä on just se kävijätti, että näitä juttuja, niin kuin esimerkiksi keskustelupalstat ja kommentit, sun kannattaisi myös itse käydä lukemassa ja ymmärtämässä, mutta myös sun kannattaisi antaa sille tekoälylle, koska se pystyy niin isoa määrää dataa niin kuin syntesoimaan ja analysoimaan ja sen perusteella antaa sulle semmoisia klusterointeja, että hei, tässä on sun isoimmat kivut sun markkinalta ja sun asiakkailta ja se pystyy niin kuin tosi hyvin tiivistämään, mutta sekin on just tärkeää itse käydä niitä lukemassa, itse ymmärtää, eikä sokeasti vaan katsoa sitä tekoälyn outputtia, mitä se antaa, mutta sitten se on tosi hyvä tapa tiivistää vaan sitä tietoa ja sitä isoa massaa dataa, mitä meillä on, mihin olisi ennen mennyt niin kuin kuukausia tehdä tämmöisiä tiivistelmiä, mitä tekoäly pystyy tekemään niin kuin kaikesta datasta, mitä meiltä löytyy internetistä. Ja
No joo, oikeastaan niin kuin nuo jutut, että kaikki mitä sun pitää kuitenkin niin kuin itse ymmärtää on just sitä sun asiakasta. Ja se on tosi tärkeää. Esimerkiksi just tämmöinen soittelu, että nimenomaan se idea on siinä, että sä ymmärrät nämä jutut ja sä saat sun päähän piirrettyä, että kuka on tämä ideaali asiakas. Ja se tekee sut niin kuin mainostajana niin paljon paremmaksi. Ja silloin sä pystyt tekoälyäkin käyttää paljon paremmin, koska jos tekoäly antaa sulle jotain, sä heti tiedät, että onko tämä hyvä vai onko tämä huono idea, koska sulla on se ymmärrys. Ja tässä nimenomaan on se tärkeää, että me ollaan niitä, joka tekee se ideoinnin, ja tekoäly on se työkalu ja mielen jatke, eikä me sokeasti oteta vaan niitä tekoälyn ideoita, koska meillä on se ymmärrys. Se on tärkeää saada itse se ymmärrys, ja tekoäly toimii enemmän just työkaluna, kerää sulle sitä tietoa, jota sä voit sitten hyödyntää, ja näin poispäin. Se on niin kuin se työkalu, se on sun työntekijä, jolle sanot, että hei, käy nyt tekemään tosta tommonen tutkimus, tee siitä tämmönen 2 sivun raportti, josta mä voin sitten käydä lukemaan nämä kaikki jutut. Jes, hyvä, se lähtee tekemään sitä ja sillä välin se itse voi tehdä manuaalista tutkimusta ja kirjoitella asioita ja yhdistellä juttuja. Just näin, just näin. Ja mä oon itse saanut mun kaikista parhaimmat mainosideat aina sen manuaalisen tutkimuksen kautta. Ja just mitä enemmän tekee sitä manuaalista tutkimusta, niin kuten sanoit, niin sitä syvemmin sä ymmärrät sen sun kohdepersonan, ja sitten myös sitä paremmin sä pystyt kriittisesti analysoimaan kaikkea tekoälyn tuottamaa outputtia, koska sä itse tiedät, että mikä pitää paikkaansa ja mikä ei pidä. Justiin, että jos sä alat vaikka tekoälynkään hypoteettisesti yksi, mitä nyt tosi monesta, tai niin kuin mitä ihmiset voisi alkaa tekemään, niin ne alkaa tekemään tätä, esimerkiksi käyttää noita prompteja siihen markkinatutkimuksen tekemiseen tekoälyllä, ja sitten heittää siihen vaikka suoraan seuraavaksi, että hei, että nyt kaiken tämän tiedon perusteella, niin tee mulle 10 mainoskulma-ideaa tälle mun tuotteelle ja näin. Ja sitten totta kai tekoäly heittää sieltä ne ideat, mutta jos itsellä ei ole sitä tuntemusta, sitä niin kuin asiakkaan tuntemusta ja sitä tavallaan niin kuin patternitunnistusta, mikä on tullut niiden toistojen kautta, sen niin kuin manuaalisen työn kautta, niin on mahdotonta identifioida sit 10 mainoskulmasta ne kaikista parhaimmat ja ne kaikista huonoimmat, niin kuin sen oman intuition ja hunchin perusteella. Ja on mahdotonta antaa tekoälylle lisää ohjeita, että hei, mä tykkäsin vaikka angleista 1, 4 ja 7, koska mutta mä en tykännyt näistä muista, ja keskitytään nyt näihin 1, 3 vai 4 ja 7, ja mennään niistä pidemmälle ja näin poispäin. Että sulla pitää olla se oma ajattelukyky ja ymmärrys, jotta sä pystyt käymään sitä keskustelua sen tekoälyn kanssa myös sitten niin kun siinä kohtaa, kun halutaan muuttaa ne markkinatutkimuksen löydökset mainoksiksi. Koska myös yksi juttu, mitä me itse asiassa niin kun suoranaisesti tälleen niin kun puettu sanoiksi, on se, että sen markkinatutkimuksen, niin ainahan sen tavoitteena on se, että me saadaan vaan tehtyä parempia mainoksia, niin kuin yksinkertaisesti. Ja paremmat mainokset on se juttu, totta kai myös se parempi niin kuin positiointi, se on aina sillä pohjalla, mutta siis niin kuin paremmat mainokset on aina se juttu, mikä skaalaa, mikä laskee CPAta, mikä nostaa raassia, mikä saa meille uusia asiakkaita sisälle funneliin. Eli ihan siis se kunnon siis asiakashankinta. Et mitä paremmin sä tunnet sen kohdeyleisön, niin sitä paremmin sä osaat kriittisesti analysoida niitä tekoälyn heittämiä outputteja ja ideoita, ja sen perusteella, kun sulla on se oma ajattelukyky, niin sä pystyt ohjeistamaan tekoälyä pidemmälle, ja sen kautta sä pystyt tekemään semmoisia mainoksia, mitkä oikeasti resonoi sille kohdeyleisölle, ja sen kautta ne skaalaa ja kasvattaa sitä sun bisnestä. Juurikin näin. Voi pojat, mikä setti tästä tulikaan. Mulla ei oikeastaan lisättävää tuohon itse resourcin tekemiseen. Se on pitkälti just sitä sosiaalista kuuntelua, eli käy läpi näitä erilaisia paikkoja, mistä sä saat tätä sun asiakkaan ääntä napattua. On se sitten soittelu, on se sitten post-purchase survey, on se sitten, että on jotain näitä keskustelupalstoja, mutta nimenomaan sun pitää ymmärtää sitä asiakasta mahdollisimman hyvin, ja siinä päästään takaisin siihen, että se on se tärkein, jotta, niin kuin sanoit, sä pystyt tekemään mahdollisimman hyviä mainoksia, eli että ne resonoi ne mainokset. Sä pystyt call-outtaa sen sun
ideaalin asiakkaan, sen joka todennäköisesti haluaa ostaa, niin niillä sun mainoksilla. Mutta sun pitää nimenomaan ymmärtää, mainokset on tänä päivänä se targetointi, jos tämä ei ole vielä niinku tullut jonkun korville, että ei siellä metassa enää tehdä sitä targetointia, niin sen takia meidän pitää ymmärtää, kuka on se asiakas, jotta me voidaan tehdä niitä mainoksia. Ei koskee minnekään asetuksiin, vaan nimenomaan, että se mainos on se targetointi, että me voidaan tehdä hyviä mainoksia, jotka resonoi sille oikealle kohderyhmälle, sille meidän ICP:lle. Se on juurikin näin. Joo. Näistä aiheista tullaan vielä puhua, ja mä ainakin tuun tekemään vielä videoa nimenomaan, että miten konkreettisesti sitä markkinatutkimusta voi tehdä. Näitä eri vaiheita nyt me vaan avattiin pintapuolisesti, että okei, sä voit tehdä näitä juttuja, mutta miten sä sitten oikeasti teet nämä, niin se on sitten toinen videoaihe. Mä veikkaan, että tästä tuli kyllä ihan hyvää ymmärrystä ja paljon settiä, mutta toivottavasti jotain jäi tästä käteen. No, ei mulla oikeastaan ole mitään lisättävää tässä on tullut niin hyvin koko setti. Onko sulla mitään closing lines tähän näin heittää? Aika tyhjentävä setti ollaan käyty läpi. Ei muuta kuin vaan markkinatutkimusta tekemään, ymmärtämään omaa asiakasta ja sen pohjalta tekemään korkean intentin mainoksia ja runatkaa mainoksia paljon. Ja just se, että korkea intentio miettii se hypoteesi siellä takana ja sen jälkeen oppii jokaisesta mainoksesta jotain. Jep, just näin. Ei voi liikaa korostaa. Se oli toinen jakso ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos paljon, Sebastian. Eipä mitään. Kiitoksia itsellesi. Palataan.